Huomenta ihmiset. Kello 4.11 aamulla, 10.5. Kävin tuolla useamman tunnin pyörimässä tuolla pätissä ja niin kuin varmaan näkyy, niin en yhtään saanut unta siinä. Koko ajan pieni vaino harhainen olo, että vittu joku hyökkää kohta kimppuun tai vastaavaa, että ei nyt oikein niinku lähde taas. En tiedä vittu mitä sitä pitäisi tehdä, että oikeesti sopi töissä nukuttu, kun ei auto vittu. Mirtat sapii nyt on määrätty ja on määrätty vittu ties mitä. Melatoniini ja serehän ottamaan, joka ehkä saattaisi jopa auttakin, niin tulee ihan vitun huono olo. Koska ei sovi epilepsialääkkeen kanssa sama syssy. Ei väsyttää. Tässä varmaan aamukahvin keitto ja pikkuhiljaa ruveta. Vaikka saisin nukuttua. Jos menis tuonne pettiin takaisin, niin tänne on kuitenkin asioita hoidettavana. 8 auki ja paikat pitää soitella useampi puhelu. Pitää hoitaa vähän paperitöitä. Ei se... Se mennään tota... Sitten siihen, että heräät joskus iltapäivästä illasta, että joo, meni petämään. Se on ihan persestä, kun et saa nukuttua öitä. Etkö sä nukuttua päivällä? Päivä uni ja ruppet nukkumaan, niin se on se 15-20 minuuttia tarkoittaa, mutta kuolaunta ja terve. Heräät sitten. Ei tää, ei vittu, mene kyllä niinku mitenkään päin. On oltu lääkärissä, käyty lääkärissä. Ei kun käytä sitä mirtazapiin, niin kyllä se helpottaa. Että käytä sitä ajan kanssa, niin kyllä se sitten rupeaa vaan auttamaan. Vittu kun rupesi. 1,5 kuukautta noin syönyt mirtazapiinia. Jotain helvetin suussa sulavaa versiota vielä, että pitää auttaa nopeammin, että kun sulla tuonne suuhun ja kyllähän se sitten kun sä oot nukuttu, niin kyllä se saattaa ehkä auttamaan, mutta mikä se auttaa siihen nukahtamiseen? Vittu käyt juoksulenkillä, ei varmasti auta. Käyt kävelylenkillä, ei auta. Kuuma maito, ei auta. Niin kun sä liit jo aikaisemmassa vittuossa V-logissa, että tota kun ei saa nukuttua, niin ei saa nukuttua. Ihan perseestä. Näin niinku... Ihan sanomalla. Ihan tota... Ja tässä kämpässä on saatana etes tulta. Mikä vittu on se tuos? Hetero vai niin kyllä tämmöstä pinkkiä sykkeriä vielä. Neljäksi tuntia, anteeksi, 3 tunniksi ja 45 minuutiksi pitäisi keksiä tuota tekemistä, että ei nukahtasi. Että ruveta soittelemaan sitten tuonne paikkoloihin. Ja
Vakuutusyhtiöön pitää soittaa, poliisiin pitää soittaa, oikeusaputoimistoon, sitten pitää soittaa, tai itse asiassa ei pidä soittaa, sosiaalivirastoon pitää vielä muutamia lippulappuja. Lääkekorvauksia ja sen semmoista lääkkeistä, mitkä ei vittu edes auta mitään. Kyllä on niinku taas aika nurkka ajettu olo. Tiedän mitä sitä oikein keksisi tämän perkeleen kanssa. Kai se on vaan pakko käyttää kahvia ja yrittää pysyä hereillä. Tänne ei olisi pitänyt noita asioita haastaa, kun ei yksinkertaisesti jaksanut. Päivällä nukuin sitten ehkä niitä pätkittäisiä pätkiä, mitä nukuin, niin 15-20 minuutin pätkiä, niin jonkun 6 kertaa ehkä tuossa sohvalla. Vittu, toi saatana sohva ollut vittu vuodesta, mitähän tuo olisi. 6-7 vuotta Varmaan 6-7 vuotta ehkä ollut tuo sohva. On kokeiltu nukkua siinä sohvalla, kokeiltu nukkua sängyssä. Ei. Ei vaan onna, ei. En tiedä. Jotkut sanoo, että käy kävelyllä ennen nukkumaan mennyt. Kyllä se siitä, että tuo raiti siinä vähän lupottaa pien ikkunaa auki. Tiedä sitä, tiedä tätä. Ei niinku mikään ole auttanut tuo. Ajatukset jyllää päässä liian kovasti. Jotkut ihmiset jyllää päässä niin kovasti. Me luulen, että yksi ihminen tietää. Aikatasa on tarkka. Ketä minä ajattelen tässä, että no ei siitä sen enempää. Ei välillä ei vaan toivu. Tässä olla tänään piti olla treenipäiväkki. Jaksoin käydä juoksulenkille. Ei niinku painojen nosto, niin ihan turhaa edes yrittää. Ei vaan taivu. Eilen piti pitää välipäivän paskat, ei tullut mitään. Pakkohan niitä oli nostella. Suonahan mitä tänne sitten. Joku lenkkihän se on varmaan tehtävä. Se on jännä, että muualta kehosta kyllä häviää evästä, mutta ei niinku kasvoista ei hävi mitään vittu. Vaikka sanovat kovasti, että on hävinnyt. Ei niinku. Ei keksi oikein mitään puhuttaa vaikka muuta kuin vittu. Nolla unilla. Taas tähänkin päivään. Vaihteeksi. Jotkut sanoo, että voi olla tuosta epilepsialääkkeestä. Se voi joko virkistää tai sitten se voi joko vettää niinku ihan niinku maihin, mutta miten se voisi yhtäkkiä ruveta vaikuttamaan, kun vittu se on samaa lääkettä
kohta puolitoista vuotta. Tai puolitoista vuotta on nyt syönyt. Miten se nyt yhtäkkiä voisi ruveta niinku paukomaan, että ei... Ei tota... Ei se nyt ole siitä kiinni, vaan ajatukset pyörii päässä ihan liikaa. Ei niinku... En tiedä mikä lääke siihen. Sitten siihen auttaisi, että... Kun olisi niinku jossain Harry Potterissa niinku joku ajatusseula vittu. Saa sit ajatuksen päästä pois ja vittu viskattu jonnekin. Ajatus päästä pois ja viskattu jonnekin. Niin se olisi kyllä ihan vitun tarpeen tässä tilassa. Ei... Ei vaan tule tolkkoon. Saisi nukuttua yössä ihan rauhassa. Että tota... Minä en päihteessä ruppe koskemaan sen takia, että vittu saisin nukuttua, saatana. Enkä koske muutenkaan. Ei vittu... Alkoholiikka... Alkoholi on semmonen kanssa, mitä me en oo ikinä oikein. Se on niin harvassa, kun minä otan alkoholi. Että... Ei oo minun juttu. Pakko se on vaan yrittää pärjätä. 4 tuntia. 3,5 tuntia vielä. Mutta työ, tsempatkaa, nukkukkaa, sikäli mikäli saatte. Saa laittaa neuvoja, jos keksii jotakin muuta kuin lämmin maitolasi illalla tai lenkki illalla tai jotain vastaavaa. Miehen ruppe kuitenkaan syömään itteeni nukuksiin tai käyttämään mitään paskaa siihen, että mie vittu nukuu. Että korkeintaan niinku sen mitä saan jossain jostakin. Että tota... Ei... Ei sillä linnalla ei lähetä tässä nyt menemään. Eikä lähetä koskaan. Ihmiset vetäkää ihan mitä hallutta, mutta minä en vei. Turpaa vähän korkeinta, jos tulette tuosta ovesta läpi. Suopi kokkeilla. Se oikeesti väsyttää aivan helvetisti, mutta sitten kun menet tuonne pettiin, väsyttää, pyörit, ei mitään. Ei auta, ei. Tällä se on taas mentävä niin kuin tämä päivä vittu puoliunessa soitella sitten tuonne vittu. Kirjoittaa paperille, että mitä mistäkin sanottaja näissä asioissa. Lääkärillä kävin, mutta tota, ei sekään osannut sanoa sen kummoisempia tähän uniongelmaan. Jatkat vaan sitä mirtytsäpiin ja työntiä tosissa ja nosta annosta, en nosta. Mie en ruppenut SSRI-paskalääkkeitä vittu. Yhtään nostamaan annostusta tuommoisessa. Ihan vapaasti nostakoon se, joka nostaa. Kyllä ne alussa vähän se auttaa. Ja auttaa varmaan sille vieläkin, että nyt en ole edes ottanut. Mutta tota, jos satut nukahtamaan, niin saatkin sitten nukuttua. Mutta tota, kun ei saa nukahettua. Mutta tosissaan, niin... Koittakaa työ nukkuu hyvin yönne ja pitäkää itsestänne huoli. Minä yritän skarpata. Hyviä